vuotisjuhlien sponsorointiin vuonna 2008 ja vaalitukeen eduskuntavaaleissa vuotta aikaisemmin. Mitä mieltä olette oikeuden päätöksestä, jos Anneli Kiljunen aloittaa? No ensinnäkin oikeuden päätös perustuu tietysti heidän näkemyksiinsä siitä, mutta kyllähän tämä varmasti tulee aiheuttamaan keskustelua myös, kun pohdimme tulevia eduskuntavaaleja tai sitten eurovaaleja. Mutta uskon, että prosessi on vielä kesken ja tämä asia saattaa mennä vielä korkeampaan hallinto-oikeuteen ja sitä kautta sitten lopulliset vastaukset tulee myöhemmin. Niin, oliko tämä hyvä päätös vai annettiinko jonkinlainen hiljainen hyväksyntä rakenteelliselle korruptiolle? No kyllä tämä varmaan oli tämmöinen hiljainen myönteinen päätös ja antoi myös se toisenlaista signaalia tähän keskusteluun kuin aikaisemmin. Miten täällä studiossa? Juha Rehula. Mä en halua ainakaan lähteä millään lailla tuomarin rooliin tässä kohdassa, että musta oikeus on harkinnut asian ensin käräjäoikeus omalla tavallaan ja nyt on sitten hovioikeuden päätös. Tämä on ennakkotapauksen luonteinen asia ollut koko tämä vaalirahaprosessi kestänyt vuosia ja minusta nyt toivon mukaan on yksi päätepiste se, että me lähdettäisiin tämmöisiä toverituomioistuimia perustamaan tai niin kuin tämä on ollut hyvin herkullinen aihe viimeisen vuorokauden aikana kaiken kaikkiaan kommentoinnille, niin luetaan se hovioikeuden päätös ja siellä on lopputulos, joka on tehty satojen sivujen ja ison aineiston perusteella. Että kyllä musta, kun mä uskon oikeusvaltioon ja oikeusvaltion periaatteet pitää toimia myös päättäjillä. Mutta eikö se kuitenkin jonkinlaisia ajatuksia herättänyt? No totta kai se on herättänyt. Se on itse ollut pitkään mukana ja monenlaisia kampanjoita tehnyt ja ollut vaalirahoituksen keräämisessä mukana niin itselle kuin puolueellekin. Niin totta kai siis rajojen vetäminen ja se selkeyden saaminen ja avoimuuden lisääminen tässä on se minusta se kaiken A ja O. Ja jos jotakin on oppia itse kullekin, niin on se, että pitää olla huolellinen ja asioista pitää pystyä kertomaan tässä ja nyt ilman niin kuin mitään semmoista, että näissä olisi mitään hämärää. Mutta se, että me lähdettäisiin tuomioistuimen asemaan, tuomarin asemaan, niin mä pidän sitä vieraana. Ben Zyskowicz, näin lainoppineena, minkälaisia ajatuksia teille? Lainoppineena ja poliitikkonakin. Ja kokoomuslaisena. Ja kokoomuslaisena, niin pitää ensin sanoa, että mä en ole tätä hovioikeuden päätöstä lukenut, enkä heidän perusteluihin perehtynyt, joten en pysty sillä tavoin siihen mitään lausumaan. Aikanaan katoin kyllä sen alioikeuden päätöksiä myös siinä olleen eriävän mielipiteet. Se oli 2-1 äänestystulos. Mutta se, mikä tässä on hyvä muistaa, on se, että meillähän lahjonnassa on eri säännöt elinkeinoelämässä, eri säännöt kansanedustajille ja eri säännöt virkamiehille. Virkamiesten kohdalla ne on kaikkein tiukimmat ja tässä Kanervaa pidettiin rikosoikeudellisesti virka vastuussa olevana, koska hän on tämän Varsinais-Suomen maakuntaliiton hallituksen puheenjohtaja, joka on kunnallinen luottamustehtävä, kunnallisluottamustehtävien haltija. Tässä suhteessa rinnastetaan virkamiehiin. Ihan median otsikoiden ja uutisten perusteella olen ymmärtänyt, että hovioikeuskin siis piti häntä tässä suhteessa virkamiehenä, mutta katsoi, että näiden vaalitukien ja syntymäpäivän sponsoroinnin ja sitten hänen niin kuin virkatoimien välillä ei ole mitään sellaista yhteyttä, ei ole mitään sellaista keissiä tai tapausta, jossa tämä saatu tuki olisi voinut olla omiaan vaikuttamaan hänen virkatoiminsa. Näin mä olen ymmärtänyt, mutta yksityiskohtia en tunne. Mä kiinnittäisin huomiota siihen, että tämä prosessi ja monet vastaavat prosessit kestää meillä oikeuslaitoksessa valitettavan pitkään. En tarkoita pelkästään talousrikoksia, ne on ehkä tunnettuja siitä, mutta kun katsotaan tätä Anneli Aurin tapausta ja muita, niin kyllä meidän pitäisi pystyä meidän oikeusprosesseja sillä tavoin kehittää, että jutut eivät kestäisi näin pitkään, koska oikeusvarmuuden ja oikeusturvan kannalta myös sillä on merkitystä, että kuinka pitkään niin kuin tämä epävarmuus jatkuu, kuinka pitkään nämä prosessit kestää. Ja lyhyesti, hämmensikö se, että kaksi oikeusastetta katsoi niin eri tavalla tätä asiaa? No se on aika usein siis näin käy ihan tavallisissa jutuissa, että hovissa tuomiot muuttuvat joltakin osin. Ja tässä alioikeus siis äänesti 2-1 ja nyt sitten ilmeisesti hovioikeus 3 tuomaria kaikki yksimielisesti päätyi tälle kannalle. Että kyllä tämä että jutut muuttuvat hovissa, niin kuin sanotaan, niin on aika yleistä, eikä se sitä tarkoita, että kukaan tuomari olisi mitään virhettä tehnyt, vaan asioita voidaan tulkita eri tavoin. Kyllä. Jatketaan sitten varsinaisella aiheella. Eduskunnan kevätkausi on siis takana päin ja on aika arvioida, miten maa makaa tältä